poliisista päivää. Oot pidätetty. Heitä se asemaa. Voi vittu! Mitä vittu? Mitä helvettiä? Hei, mitä helvettiä? Hei, hei, antakaa ne olla. Hei, kamaa, jätkät, antakaa ne vittu olla. Sä oot meille velkaa, niin paljon maksaa. Niin, sä oot meille tonnin velkaa, saatana. Mulla on rahat just nytten täällä. Hei, jätkät! Niin Jute, mä oon ollut hei vittu viikon täällä, saatan, et voin tulla aikaisemmin kattoo. Häh? Piti järkätä parit hautajaiset ja lankkia joku sen vittu läskierran tilalle. Mitä sulla täällä on mennyt? Ihan päin vittu. Suoraan sano. Ihan päin vittua, saatan. Arvakkele mä näin äsken. Arvakkele mä näin. Sen vitu Lego Petterin, saatana. Tuli kavereita sen kanssa. Tai yritti ainakin hakata. Mä oon kuulemma ollut niille velkaa. Tonne. No, se on vanha juttu. Mä oon muuten täällä olla sulle kiitollisuuden pelassa.
sä armoinut tappamisesta? No ei mitään. Tuli vaan mieleen, että on vielä pihalle täällä. Mennettäis kun mä en mietin. Venttaa nyt vähän. Huomenna olis kyllä kaalikääröitä, mutta vittu tottakai saatana mä haluan täältä pihalle. Vittu se kun sä tänne saatanaan typeriä, hä? Meillä olis tänään hyvä mahdollisuus. Tänä yönä katso tarkkaalista sun sellin ove. Joo joo. Sitten kun sä pääset pakoon, niin tuu meille. Okei. Okay. Hei, nyt hiljaa, se on varten. Kunnioittaa tulla halettaa. No niin make, takasin sellin ja sä lähdet vittuun tää. Mä oon tauolle. Hei, onks sä nähnyt rauhaa? Oho. Onks sä nähnyt kakkosen? Aha. Onks sä nähnyt kolmosen? No vittu mä oon nähnyt ne kaikki! Mikä susta on paras? Musta on kolmonen. Se on toki muista yhtä. Vittu, pakko päästä pois. Vittu. Ja sä tiedä! Terro! Terro! Sä kuole! Terro! Kerro! En mä kerro! Ne? Joo, mä kerro. Se on hyvä vaali. Missä? Äijäs pitus! Jota sä nuolet! Perkele. 20 vitun tuhatta litraa vittu pirtoa ihan turhaa. Vittu, missä vitussa ne? No ei sitä nyt enää saa tietää.
mun kaveri! Ei mitään henkilökohtaista sohta. Helikopteri, saatana! Vara! Mitä vittu, onks säkin vielä elossa? Panokset loppu, voi vittu! Vitun perke. Jes, kirves, ai ai! Vittu, te kuolette kaikki, satana! Tulla enää, Sari. Vaadu! Jumalauta! Joo! Vittu te mua pysty tappaa, saatana! Ja sä kanssa! Vittu! Why? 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 Why?
Mitäs täällä ammuskella? Mitä vittua? Mä voin jatkamaan. Kuole! Vittu! Aase paska. Ja vitu röökikki hukku, saatana. Helvetinmoinen lasti tätä. Ihan hukka. Kuulet sä, Peks? Joo. Vittu, mistä mä saan uudet? Ostaa kaupasta. Joo. Hei Tope, kuka se oli? Tää oli se soitto, mitä mä oon pitkään odottanut. Muistaksä sen jätkän, joka tuos mun ja Armandon jengiä melkein tappu mut, niin se on nyt vapaana ja mä pääsen kostaan. Niin se makkaranikku. Ha! Ja mitä sä kusipääs purku sanoit, hä? Saata! No ei vittuina! Mulle ei naureta! Mulla ei paranna tulla naureksi. Paskiainen. Joo. Niin. No se on Tope täällä. Tulkaas hakeen tää yks paskiainen täältä. Joo, hoitakaa se siististi. No, morjes. Kaikki hoidetaan, jotka mulle tulee vittuille. Make perikö! Vittu mikä pakoo! Niin make vittu! Sä löysit tänne asti ehjin nahoi. No niin pidä väksy se turpaski ja kutsu Jute tänne. Okei, okay, ties on tää hyvin tehty. Ammuit mitä vittu? Haistan! Sä ammuit hyvin niitä kyttiä, mä tapaan. No niin. Kato Make. Morjens. Koko päivä radiossa tullut pelkästään susta. Ammuit sen saunanakin siellä järvellä. En mä sitä ampunu. Se oli se kyttä, saatana. Olisiko sulla nälkä tai jotain? Ei, mutta viinaa voisit tarjota niin vitusti. Väksy! Tuo Makelle viinaa. Joo. Vitusti. Nyt. Joo, kossua. Tuleeks tää viinaa sieltä? Oo, vähän kirkasta. Siinä ot oikein kunnon hömpsyt paon hyväks. Ja tossa ot lasi. No. Saat makuhermot ja tallesi. Kylli! Ota vaan ihan reilu.
piti alkaa koko illaks tossa meille kahdelle, mutta... Mulla on täällä vielä kai jotain. Joo. Hyvä fish. No mä taisin yhden ottaa sieltä jo. Mä en ollut sieltä hyväksi. On erikoinen olo, kun tapoit parikymmentä vankien pärkkiä. No on tappamisen jälkeen helvetin hyvä olo. Pitkään aikaan päässyt tappaan saata. Saat pari päivän sisään kyllä tappaa, sitten meinaan lisää. No miten? Meidän kun sä tapoit Armandon sen jengi. Hervant oli aivan valmis mun valotettavaksi, mutta... No te... anna kun mä arvoin. Lempäläiset tuli. Ei, lempäläiset on kyllä ollut aivan siivosti. Mutta se Tope... Jaa Tope! Se onko mä tapoin makkaratikulla. Et sä sitä tappu. Miten niin? Ei se kyllä vaan kuollu. Sekä keräs ne Armandon jengin jämät ja nyt me käytään niitä vasta. Tapetaan se huomenta. Tänään ryypätään. Okay. Kännissä kuin käki. Soita sit. No joo. Okei, mulla on kauppatavara. Tulkaa kohtauspaikalle tunnin päästä. Onko se? Make. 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 Hei Make. Täytyis mennä. Mennään tonne yhteen paikkaan. Mennään. Heräs nyt Make. Koitas nyt, pärjätä. Et sä kerin niin juomaan kappale mitään vielä. Hei. Mennään nyt katsomaan. Hei. Noniin, nousi nyt. Noniin, meillä on sovittu tapa. Tää on ihan justiin perillä. Sä pääset kohta kivaan paikkaan. No niin Make, nyt mentiin sitten. Näpit irti saatana, sä et muhun koske vittu! No Make, älä kompuroitu. No niin Make. Me tarvitaan sut elämään. Pysy pystyssä. No niin, no niin. Hii vittu! Sä lopeta. Oi sää. Se jättää kytikseen saanut aivan kaikki. Mä ammun kaikki. Anna mulle aseen. Thank you.
rupee! Saatana! Mitä vittua tää tarkoittaa? Mitä helvettiä toi on? Turpas kiinni! Pidä sää huora! Saas pois. Mitä tää tarkoittaa, saatana? Sano ju, mitä tää tarkoittaa? Sä läski umpee! Noni. Puhutaas bisnestä. No. Siinä se makennus sitten on. Joo. Meidän jengi välit on sit sujittaa. Mitään typeriä kähyjä. Joo. Tiedätkö sä mitä toi jätkä mulle tuo oli tehnyt, saatana? Sitten noin mua makkaritukua suoraan mahaa. Sitä on vittu, mä oon ottanut pitkän aikaa, että mä pääsen tuon kusipään kippuun. Ja vittu, pullo tää huora! Vittu, nyt sä saat nähdä mitä vittu tommosille käy! Mitä vittua sä sen ammut? Se oli mulle! Saatana mulle! Pistää se pois, meillä oli sopimus! Mulla oli sopimus sun jengin kanssa, ei suu. Kun mä tapaan sut, niin kaikki hervantalaiset on mun jengissä. Ai vittu! Vittu vaan kostan! Vittu kovia jätkiä. Vittu täällä ketään jossain. Aha. Vittu kukaan mulle morjestel. Tapoiks ne kummatkin? Molemmat. Hervantaan meitä. Ai jos ai vitt! Ai ai! Ai vittu! Tää vittua! Asu! Tuli ihan sanottu, kun vittu pullo, vittu pörsee, saatana! Jaksaks sä enää? Mä en ainakaan jaksa sua enää hakata. Kohta. Mua on kusetta. Vittu, se homo kusetti muakin, saattaa. Tapetaan sitä. Jos on enää kippaa, niin mä unohdan kaiken sen makkaratihunkin. Tuo saadaan sen vitun kusipää kiinni, saattaa. Onks sulla aseita? Oh. Ja pirtua, saatana, lähetä. Mennään. Se on juuta tää. Mä todistin väitteeni, mä tapoin Top. Teitä olis parempi liittyä mun jengi. Joo, pistäkää pippalot pystyyn. Mä tuun varmaan poikkeen. No. Liittyy sinne. Kyllä. Nyt meitä ei estä enää kukaan. Moi. Me tultiin. Mä toin kaveri. Mä pistän oven. Mitä? Se on Make. Sano moi Jukkikselle, Make. Moi. Keisi. Jukkis! Tuo sinettä! Hä? Tuo sinettä! Mua sitten vaan hiipa. Ei vittu. Et paskasempaa voinut löytää. Ei oo ne muuta. Ai ai! Ai saatana varmaan! Turpaa kiinni! Kokittu tää on. Tommak.
Kuka vitun make? Se karkas vankilasta. Sää se make? Se on nyt mun kaveri. Onks sulla mitään hätä? Ei. Kuulin radiosta tuon paus. Se on hieno. Tykkään kytän tappajista. Kiitos. Vittua teille on oikein tapahtunut. Tän naamat on saatana kuin mudasta revitty. Mä vedin tota turpaa. Vasta vittu, mä vedin sua turpaa. Mä vedin sua turpaa, pidä se turpas kiinni. Ei ruveta taas saatana käyä jumalauta hommaa. Vittu, mä otan susta hengen ihan paskaa. Tuntuu, että te tarvitte saatana vähän miestä väkevän. Ja paperia. Saatana. Se jute pitäis tos. Se jute kusetti meitä muuten molempia aika vitut paskasti. Saat. Ai vittu tulee. Oi vittu! Tuu täältä huonas kunnossa, nyt pitää tehdä kondikseen ja... Asia ei ole paperia. Mitä sille jutelle tarvis tehdä? Ai! Ne ei tikahtavaa. Ei mut tota... Se otti kuulemma... Se on pari meidän jätkää sen jengissä. Kaksi mahdollisuutta, me mennään hakemaan ne joko takas meille, tai sitten me tapetaan ne ja sitten kaikki loppuu. Mennään. Jute pitää taas. Kuka on mennään mukaan? Nyt. Pakko ottaa vähän. Mä kuulin, että sillä satanan kuusi päällä. Sillä on bileet. Pitää nää jossain reiskalla. Miten ois kyläilyt? Se on... Vittu ne juhlii saatana mun kuolemalla! Kelläs ne pippalit? Reiskalla. Jolla. Vittu me tapetaan ne kaikki! Pidetään nyt vähän matalampaa profiilia, niin voitais vaikka parin päivän päästä sitten mennä. Joo. Tässähän ne voimat tulee. Nyt kun Tope on tapettu, me saamme koko Hervanta helposti haluttua. Ei no. Kun meillä on vielä se jengikin. Ei se pistä vasta. Ei niin. Ai vittu! Ai vittu! Tuu se on paha. Mä tiedän vuoro. Mitäs tää tapahtuu? Kun mä saan tän jalan kuntoon, niin pistetään sen kusipää petturin jute maksaa vaidan tästäkin. Vaidan sitten saatana rätti. Niin. Ja hyvä rätti. Byy. Vittu se kusipää jute maksaa meidän molempien kärsimyksestä. Se on tarpeen, niin mä tapan omankin jengen. Mitä sitten kaksi vuotta sitten mitä tapahtui? No mulla oli vittusti rahaa. Älä puhu pasukkaan. Mitä? Ota ponua! Hyvä, hyvä juoma! Kun sun tarvii kaikki juoda! Anta sun päälle! Oi vittu, mä huono onko! Vittu, hyvä, mitä sä saat! Jatka hiljaa! Syynä vittu! Jatka!
Saatana hiljaa! Vittu hiljaa! Sä mulkaa! Sä seuraa! Mä sanoin teille saatana hiljaa! Oliks kysymys teille vittu huorat? Kirti! Älä hänti! Oletteks te takas mun hengiin vai ette? Vittu Jute on paljon kovempi jätkä kuin te! Te kukaan teistä! Se on! Vittu mä oon kädet niskan taaksessa! Ei! Ei! Vittu nyt! Voit säilyä! Vittu on maailman naapa! Kiitot mä sua huoliskaan. Tapeta ne kaikki, saatana! Polkaa, saatana! Vittu homo, saatana! Jätkät ne kuoli. Vittu oli hyvä keikka. No joo. Lähdettiin ne sijat, saatana. Vittu tuu enää topelle ja vittu kellekään vittuille. Voi saatana! No. Mä unohdin mun röökittä sen saatanan takin sinne. Mitä vittu on sen ollut? Kysä. No voi vittu se mitään maksa. Käydään hakeen tupakkia lisää. No mikäs poliisit, saatana? Pysähtikää poliisi! Äkkiä! Sä yhden tupakan heittää. Ei mulla oo varaa. Eikö sit tota ammuttu, saatana? Joo. Voidaks sä sen kuntoon, niin me mennään tupakalle. Joo. Ai vittu. Häh? Jute, iskettiin sun kusipää kavereittes pippaloihin. Ne kuoli. Säkin kuolet, me ollaan tulossa sun luo jätkien kanssa. Kovien jätkien. Kuka se on? Tope on elossa. Vittu, pitikö sen saatanan jukkiksenkin saada osua? Ei pitäis tommosta käydä, saatana, ammattilaisuutta. Niin. Epäilen, että onko ammattila. No niin, sitä jätkästä on myös. On se ihan mukava. En mä ois halunnut tappaa niitä omia tyyppejä. Ei ne vaan voi uskoa, että mä oon parempi kuin Ju. Sun jätkäs oli muutenkin vähän epäpäteviä. Osannut mitään. Ihan paskoja. Oliko toi höräamassa mukaan sun kavereita? Kuka on puhunut mitään kavereista? Ei sillä ole mitään väliä. En mä sanonut, no, että ne olis mun kavereita. Se vaan oli ehkä mun jengissä. Sitä paitsi mä en ollut edes nähnyt sitä aiemmin. Mut mä en sano. Jos mulla on joku jengi, ei ne oo mun kavereita. Ne on vaan mulla sen takia, että ne tekee mulle rahaa. Jukki sättää. No vittu, jätätte molemmat, saatana. Mä nyt saatana kahdella jämillä pärin. Kahdella jämillä? No vittu, monet sä luulet saavas, jos me molemmat jäädetään kahden vai neljä. Mitäs sille Jampelle kävi, eikö ollut jotain sun kavereita? Mitä sille sitten loppujen lopuksi kävi? Mä kuulin jotain pari sanaa sieltä täällä. No vittu, sun pomo se Armando, niin se tappoi sen saatana huore. No Armando oli ihan kusipää, se ei antanut ikinä mun tehdä mitään, mitä mä halusin. Jätä ne jäämät. Kohta, on mulla vielä vähän jäänyt. No vittu, silloinkin kun esimerkiksi semmonen läskiemä tuli käymään ja äijä vetää mun jukuri. Siis tajua! Mä tuon jogurtin pöytään, saatana itselle syötäväks. Äijä vaan vetää ihan röyhkeesti naama. Sitten vois ihan... Siis tommoset kusipäät ois saatana on tehty tapettuna. Sitten vaan ei pysty. Mitäs tuo haava? Mitäs se? Mitäs se ja...
Oletko sä luorimpi? Joo. Niin, jätkät, nyt. Tarvitsi tehdä pari keikkaa lisää, että saadaan rahaa, että se, susta ei varmaan kauheasti keikolle lähtemään nyt. Mä en usko. Mä jään ulos nyt. Tältä on kuon. Tarvii päästä selään. Onks sulla porno? Oho. Ruvetaan kattoo. Vitu porno. Pitäisikö mä hoitaa ne lempääläiset pois päivit? Ei, kyllä meidän nyt on varmaan keskitettyvä niitten Tope ja niitse jengi. No, niin joo, oot varmaan ihan oikeus. Niin. Ja sit ne jää. Jep. Ei vittu, mulla on leuka vieläkin kipeä paska. Arvakellaisten päätetään. Vittu kauheen kanuna. Oliko se 2 päivää sitten, kun me otettiin mättyä? Otettiinko me mättyä? Niin mä ainakin muistan. Mä kyllä join aika paljon. Vitun kusipää kyttä meni ampuun sitä jukkista, ei pääse enää keikalle. Ei sitä edes ole tarvinnut, saatana, ei se osa mitään. Niin, ei sitä kyllä mihinkään ollut. Paska. Tai Jute kuolee, saatana. Niin vittu, mun jengi ei kyllä lähetä hakeen ilman, että kuolla. Jää taas aika roima, voi jumalauta. Nyt mennään sinne ja syödään ne aamupalat. Ja tänään mä oon niin vitun nälkäinen. Mennään. Katso sä enää tästä. Joo joo, me saa. Ketä? Hä? Mitä vittua sä vihaat? Kyllä ne ruumit on saanut pois, mutta vittu kyllä täällä siltä pitäisi aina joku olla. Missä vittu sä ne rahat on? Ne on tuolla alhaalla. Oli muuten helvetin hyvä bileet teille. Niin ainoa huono puoli, että kaikki muut teurastettiin paitsi meidät. Niin, mutta kävi ne muijat silti siivoamassa ne pois ja enää tuon. Ja niistä toinen oli sun mutsis. Vittu, ne on vielä ne satanan asiatkin kaikki pois. Jätettiin ihan sairaskas. No, vittu, eiköhän noilla rahoilla satanan aseita saada. Eikin tarpeeksi vittu. Muuten Kreikin ihan turhaa päin niin saatan. Oi ai, tosiaan. Ihan sika hyvä. Katso, se on Tope. Mistä on mulla, kun pitää olla kuoma? Ai jaha. Mättyä! Ai, mättyä! Älä naura! Ei! Ai mun aseen kimpussa! Mä tapasin saman tien. Ai. Ihan totta heitä. Tää menee vähän liian pitkäksi. Teillä on ollut 8,5 viikkoa helvetinmoista huutoa. Niin voisitte tulla edes huomenna hiljaa, kun meillä on ristiäiset täällä. Mä voisin tarjota tätä pirtua teille. Hei, ihan tosi. Mä en kestä sitä ammustelua. Hei! Anna minulle. Hyvä. Tu meinas jää. Käydä hakee lisää just. Täällä on sen verran, että pitäis hakee jukkisen lähtee juhlimaan. Okei. Okay.
Tuolla on semmonen yksi pieni kämppä tuolla yhdessä paikassa. Mennään sinne. Se on tuolla korkeakoulun takana semmonen pieni kämppä. Tämmönen se. Juu. Onko se sitten siisti? No sen on sellainen pieni, mutta sen pihassa on kiva juuri. Jute! Älä Reiska, moi. Make ja Tope oli täällä. Ei, en mä oo kännissä, ihan oikeesti, ne oli täällä. No. Mitä ne siellä teki? Mä kuulin ne sanoa, että ne menee korkeakoulu taakse ryppää. Johonkin pikku mökille. Okei. Kiitti moi. Väksy! Niin. Reiska soitti. No Reiska, mitä se? Lähetetään äijää korkeakoulun taakse. Miten niin? Miksi? No Make ja Tope oli käynyt siellä Topella. Topella? Niin. Mitä vittua? Ne oli hakenut jonkun repun siellä. Nehän just toissa päivänä tappoi siellä 9 meidän sälliin. Mutta minä tiedän mitä ne siellä teki, kunhan oli. Tää Reiska nyt sanoi kuitenkin, että ne menee korkeakoulun taakse jollekin pikkumakille ryyppään. Että lähetä sinne nyt muutama äijä. Okei. Okay. Mä pistän ne raksamiehet asialle. Okei. Okay. No voimahan teille lihapiirakan tarjota. Eikö se ollut kiosika? Oli vittu. Mä en mitään lihapiirakaa tässä sulle. Enää ihan eläimi. Kato, ketä noi? En mä tiedä, tai rakennustyä miehiä. Ei vittu. Ei kyllä hirveesti näytä siitä. Ai jaa. Ei jumalauta. Pitäis tehdä rauha. Haista vittu. Jos tuutte mun jengiin, niin mä annan teille ison lastin rahaa. Sanotaan 1 000 000. Voi vittu. No, okei. No huomenna teollisuusalueen maankatopaikalla. 1/2 päivän aikaa. Make! Mä alan soittelemaan puheluita. Kaikki jätkät sinne kytikseen. Joo. Sovittiin diilistä. Mitä vittua sä menet sopiin asioista taas? Saadaan paljon rahaa. Paljon rahaa? Siitä, että Jukkis tapettiin. No niin. Me saadaan paljon rahaa. Vittu sä oot. No vittu! Kyllä mä tiedän, että Jukkis on kuollut, mutta niitä on miljoonaa ja meitä on vittu 2. Niitä ei oo miljoonaa. No ei niitä miehiä ehkä on 1 000 000, mutta
Rahaa. Joo. Oh. Ja Jukkis varmaan haluais, että me annettais ne miljoon. Ei kuulu meidän näin. Jukkisen takia, lähetään Jukkisen. Ei kuulu meidän turhan takia. Ei. Hätä lähtee rahaa. Vittu taatan. Onks se nyt kaikki joukot tuolla asemassa? Oh. Ympäri kentyllä joku 150 tyyppiä. 150? oli. Oh. Okei, okay, niitä on ehkä joku 340. No. Tällä kertaa. Me tuhotaan. Meidän suunnitelma ei voi pettää. Tuu nyt alas, jumalauta. Tuu vaan katso. Ne voi nähdä sut sieltä, jos sä oot siellä. No kurkissa. Ei ne kai edes tuu tänne. Tää ne jossain siellä. Ei tää ketään näy vaan. Vaan palkkaa odoteltas. Nyt saada rahaa pian, mulla loppuu sätkät kesken. Sinä leen. Make ja Tope on nyt kuolleita. Ei ne ole. No on kyllä jotain muksuja leikkipyssyjen kanssa. Tie! Tää vittua! Malauta, mistä ne homot on! Meitä on kusetettu! Vitun idiotit tapettelee huonekakarat meidän sijasta! Niin! Teitä kusetetaan! Ei kannata enää tuoda äijää tänne, saatana huora! Me tapetaan teidän kaikki! Vittu! Mennään saatana! Mitä ne siellä tekee? Väärin mitä on. Mä oon mistä laittanut kuolta. Kato. Ne näkee me. Saatana! No sentä se takiskari vei ottaa suihin! Piisariin! Saatana!
se yks kusipää. Jaa, no tumaa pois. Sä oot viimeinen kusipää. Kyllä. Varmaan mitä vittua sulla nyt tapahtuu, saatan. Se on vielä elossa. Kuolin nyt. Se on ohi. En oo nähnyt väksyä me missä. Vitut väksystä lähdetään menemään. Äliä. Mene! Kuoli. No on ohi nyt. Niin jo. Mä kyllä kun tää on nytten viimeinkin ohi, mä ajattelin, että mä voisin kyllä rauhoittua ja hankkia perheen ja astua aloilleni ja ehkä pari kakaraa ihan mun kämpän jostain. Kyllä mäkin on ajatellut viime aikoina mun porrustusvaatimu. Alko olen jo siinä ja sitä rahaa tarvitsen jatkoa. Mäkin ajattelin, että kun mä sitä rahaa sain, niin voisin mä antaa sitä vähän muillekin. Joo. Niin tarvitsis itsellä kaikkee pitää. Niin ja sitten... Ei siellä kakarot, vielä... Siellä on vielä joku kusipä. Mitä vittua saa viikissä pitää? Sydän mun jalka. Mitä vittua saa viikissä? Eikö ole kerros voi olla paskanen loppu? Tää on sitten lopullista ohi. Varma. Oot sä kunnossa? Et näkö. Mitä vittua väksy? Niin, ja nyt sä voit pudottaa sen asees. Tapoitte Jute ja kaikki jengiläiset. Hyvä! Sillä nyt Hervanta on ihan valmis meidän vallotettavaksi. Miten niin te? Sähän oot yksin, saatana. En oo ihan yksi. Vittu, mulla on koko lempäällä täällä. Jatka tänne! Ja näitten tyyppien lisäksi meillä on vielä vittu useita kymmeniä täällä ympäri tätä aluetta. Teillä ei ole mitään mahdollisuuksia päästä pakoon. Mutta mä voin antaa teille vielä yhden mahdollisuuden liittyä lempääläisten jengi. Ja lempääläis! Eikelä! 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 Tapetan ne! Tapetan ne! Yeah! Tapetan ne, saatana! Missä et tonne, mä menen tonne! Vittu, mä teen teistä paskaa huolta! Lauta mun takkiin tuli reikä. Lauta vittu, saatana! Ja vittu! Ah!
kuolema hetkes koittaa! Halki poikki ja pinoa! Tänne viikotteet pojes tai mä tunken ne sun perseeksi. Ai! Ai! Mä oon pistänyt ne viikotteet pois. Ois tullu huitoo. Muistatko sä mitä mä lupasin näistä viikotteista? Ai. Mä lupasin tehdä sulle jotain niillä viikatteilla. Et pärjännyt tulla potkiin, paskiainen! Jäljissä ei. On vieläkin vähän. Vähän hävetä silmät. Ai niin joo, niin sähän selvinpäin tuolta. Munko perässä sitä ollaan? Laski! Mä vittuun siitä, mä en pääse liikkuu! Mä vittuun! Ja et pysty liikkuu! Ai vittuun! Ei parane tulla ammuskele, paskiaine! Ei taida toi riittää. Ei vittu! Whoa!
vitun mäntit ammutte toiselle, saatana. Tänne kusipää! Vihkoa. Mä sain sen! Hei! Sä et saanut ku äijää täs kyrpää! Tää on ihan paskassa napsa. Vittu taas, saata! Vittu! Missähän se Tope on? Kato kai ne jätkäkin on elossa. Ne kuoli kaikki. Mitä me sitä hyödyttiin? Ei mitään! Mutta oli vitu hauska. Minä nopparin kylmä hakee pari muihin. Ja minä ryyppään. Hetkinen! Väksy! Vitu huori, sun pitäis olla kuollu! Mä oon aika hämmästynyt. Te tapoitte ensin hervantalaiset ja sitten kaikki lempäläiset. Ei tommosta voi olla. Hei, ammus. Ammus se! Mulla on kuteja! Teidän tarvii vielä tappaa mut, saatana. Tapetaan sut paljankes. Vittu mä hakkaan teidät ja pakotan teidät homoilleen keskenään. Mä pistän sun nussiin sun vuotas! Vittu mä! Räiskä! Jaa, mun kaverit, saatana! Sait kivestä! Mä oon vielä täällä! Jaha! Säätöjä! Sattu! Jumalautta! Nyt nää jätkää! Tuli tiesä päähän! Saatana! Tähän siellä lampun alla, saatana! Ah!
Lennä pasko! Tätä menee ennen kuin kytät tulee. Anna osa. Tope. Sä oot oikeesti ihan mukava jätkää sillä ennen. Niin säkin oot oikein. Kyllä täältä ei varmasti tuu unohtaa tätä juttua, mitä me tänään tehtiin. Meidän on parasta olla vähintään kaksi vuotta maan alla. Mutta me vielä nähdään. Mennään. Yeah.